Jalka ylemmäs. Hyvä. No, jatkoa vielä ylemmäs. Vielä ylemmäs. Siinä on. Uudestaan. Nosta vatsat tolle sisään. Nosta vatsat koko. Just näin. Yes. Ja slippa heti. Voisi lähteä. Mä käsi. Ja lähtee. Mä käsi. Ja lähtee vaan. Lähtee. Nyt lähtee. Nyt lähtee. Mene, mene. Mene, mene. Mene, mene. Mene, mene. Hyvä. Nouka tavalla. Nouka tavalla. Roikukaa. Roikukaa. Suorista jalka. Jalat suoraksi. Suorista jalka. Suorista jalka. Kaksi minuuttia mennyt. Vai käsi jatkuu. Kokeili oikea kätteen. Syytä oikea käteen. Siitä. Vaan ylemmäs tuo arvio. Ota vaan, ota otee vaan kiinni. Vedä vaan niskaa olemassa, että saa kertoa. Päätä olemas, kontrolloi sillä kädellä. Vedä vaan sillä kädellä. Tää kyynän paistot täällä. Hyvä. Hyvä. Otte kunnolla kiinni. Otte kunnolla kiinni. Hyvä. Hyvä. Nyt lähde tänne päin. Käsi haukkuu. Vaherra kolme. Kiitos Kimmo tästä kyllästä. Kimmo vaan nyt, sulla käsi hallussa, voit palaa. Sitä laka vielä samalla. Sillä alta. Vai suunta, vai suunta. Joo. Jos nostaa sen jalan, vai ajat suunnan kautta täksi. Sinä alle. Pohjelta syvällistä. Tai kaunosta saa. Hyvä! Ristiin! Yes!
vaan. Mä etäisyyttä. Joo, ota vaan. Etäisyyttä. Yes. Sit pidä tiukkaa, muista ne. Muista ne tiukkaa. Jatka. Tuo toista tarpeeksi, joten tämä on tasapeli.